Joo, tere Sämsä täällä päin ja tervetuloa takaisin Minecraft-juhannuskalenterin pariin. Tänään on kesäkuun 15. päivä ja takanamme näkyy kaivoskärryrata. Eli homman nimi on kaivoskärryajelu. Me mennään kaivoskärryajelulle. Kyltissä lukee 15. Ollaan siis oikeassa paikassa juuri oikeaan aikaan. Ja tämä tässä on semmonen hieno timanttipalikoista rakennettu rataa. Ai että miksi rakensimme sen timanttipalikoista? No, miksi ei, kun rahasta ei ole kyse? Että joo. Tossa on kaksi kaivoskärryä, ei muuta kuin noustaan kaivoskärryihin ja menoksi. Joo, nyt on kyllä niin kova vauhti päällä, että korvat heiluvat. Susi pääsi perille, mutta pääsikö teräs koskaan perille? Musta tuntuu, että ainakin teräs ajaskelee täällä edestakaisin pitkin kaivosrataa. Joo, nyt pitäisi päästä tuosta kaivoskärrystä pois, mutta joku on jäänyt jumiin. Voi vitsi! Että on pakko. Meidän on pakko louhia tuo kaivoskärry. Mutta maaliin päästiin. Ja me onnistuimme taas. Katsotaan mitä aarekirstusta löytyy. Arvon katsojat, tässä olisi vikkelä kaivoskärry. Huomakoon joku, että tuossa kaivoskärryssä on hengitys 3 lumous. Että joo, vikkelä kaivoskärry. Ei ihme, että vähän yököttää tuon ajelun jälkeen. Asetetaan tuo vikkelä kaivoskärry sille tarkoitetulle paikalle. Tehtävä suoritettu. Huomenna on luvassa 16. luukku. Ei muuta kuin oikein mukavaa keskikesän juhlan ototusta. Ja näkemiin.